Libero on pintakuiva pöksyvaippa, jossa on uutuutena omat vaipat tytöille ja pojille. Siinä on mukava joustovyötärö. Libero on ainutlaatuinen muodoltaan, siksi se ei vuoda. Rapeaksi paahdettu uutuus. Vain K-kaupassa. Krysli suklainen. Krysli hedelmäinen. Krysli viljainen. Krysli on enemmän kuin mysli. Uutuus vain K-kaupassa. Uhkeat utareet, makeena mukila. Online Las Vegas pistää jännitystä peliin. Uutuutena Sökö, jossa itse valitset 4 pelikorttia ja online arpoa sinulle 5. eli Sökö-kortin. Hae uusi kuponki online myyntipaikasta ja pelaa helppoa Las Vegasia. Maija on kissa, joka nauttii elämästä. Maija on yksi meidän perheen jäsen. Me aloitettiin viskasilla ja siinä on pysytty. Kaikki viskasin maut on ihan yhtä hyviä. Siinä viskasissa on kaikki, mitä Maija tarvitsee. Ja viskasin syönnin jälkeen lautanen on todella puhdas. Me ollaan Maijan kanssa sitä mieltä, että viskas on parasta. Kissan vaisto sanoo, mikä kissalle on parasta. Viskas, sitä kissa ostaisi. Jokainen haluaa elää itsenäisesti voimavarojensa mukaan. Raha-automaattiyhdistyksen tuotoilla parannetaan kehitysvammaisten elämisen laatua. Yhteensä eri vammaisjärjestöt saavat tänä vuonna lähes 300 miljoonaa markkaa. Kiitos suomalaiset. Ei ole pallo hukassa. Valio Edam, suomalaisten rakkain juusto. On moderni sisustus- ja rakennusmateriaali. Tavallinen lasi särkyy helposti, jopa vaarallisesti. Tamglas turvalasi kestää. Turvalasi kestää. Turvalasi kestää. Parvekkeilla Tamglas turvalasi muuttaa kotisi arvoneliöt asumiskäyttöön. Turvalasi kestää. Soita turvalasi neuvontaan. Havaitaksesi, miksi Kellogg's cornflakesit maksavat hiukan enemmän kuin tavalliset cornflakesit. Sinun tarvitsee vain sulkea silmäsi. Kellogg's cornflakes. Etän ole unohtanut, miten hyvältä ne maistuvat. Lancialla tunnet aidon ajamisen ilon. Tule tekemään elämäsi paras koeajo. Monipuolisesta ruuasta saat kaikki vitamiinit ja hivenaineet. Jos epäilet, ettei ravintosi aina ole tarpeeksi monipuolista, muista Multiporre monivitamiini. Multiporre. Siitä saat elinvoimaa. Sijoita nyt hallitusti ja riskittömästi. Jo 5 000 markalla pääset mukaan. Valtion uusilla tuotto-obligaatioilla saat hyvän tuoton. 3 vuodeksi. Merkittävän korkealla korolla. Erkki on Erkki. Stemma on Stemma. Ja Stemmasta saattais koko maassa spesiaalina tämäkin Sue TV-tuolin alle 1 500 000. Ja rahin. Stemmasta kyllä.